huippumyyntiorganisaatio saavutetaan stepeissä, ja se tarkoittaa sitä tietysti, että siellä on niin kuin lähtökohtaisesti jo ihmisiä, jotka on motivoituneita myyntiin ja jotka kokee myynnin omakseen. Eli myyjät on semmoinen oma rotunsa, eli heitä potkii eteenpäin, että he saa tavata asiakkaita ja ennen kaikkea closea diilejä. Ja diilin tekemisen kyvykkyys on se number one tietysti. Hyvä myyntitiimi tarvitsee kokeneen johtajan, joka pystyy pitämään lankoja käsissä, joka pystyy suunnittelemaan myyntiä, pystyy katsomaan, että sitä tehdään oikealla tavalla, kaikki raportointit ja työkalujen käyttöä ja muuta. Ja sitten se koko kokonaisuus tavallaan, sen täytyy toimia kuin kone. Eli ihan siitä, kun lähdetään tekemään, siitä kun closeataan diilejä, kaikki sillä välillä ja miten ihmiset toimii ja miten asioita viedään eteenpäin, miten niitä pitsataan asiakkaille, ja se pitää olla myöskin toistettavaa, ja se pitää olla myöskin sellaista, että sä pystyt skaalaamaan sitä ylöspäin, varsinkin jos on kansainväliset markkinat on tavoitteena. Sanoisin näin, että suomalaiset yritykset, jotkut yrittää kansainvälistyä liian nopeasti, jotkut kansainvälistyy liian hitaasti ja kaikkea siltä väliltä. Eli monet lähtee kansainvälisille markkinoille ilman, että he on tehnyt kunnon bisnessä Suomessa. He puuttuu referenssit, heillä ei ole rahoitustausta, ei ole kunnossa, tiimi ei ole kansainvälinen millään tavalla, jolloin silloin pitäisi Suomessa tehdä enemmän bisnestä ja kerätä sitä kokemusta, kerätä asiakasreferenssejä, kerätä mahdollisesti rahoitusta ja sitten lähtee ulkomaille. Toisaalta Suomessa on todella hyviä kansainvälisiä yrityksiä, jotka on tehnyt hyvää bisnestä Suomessa pitkään, vuosikausia, itse asiassa vuosikymmeniä, joilla olisi kansainvälisiä markkinoita, mutta he ei ole lähtenyt, koska he kokee sen epävarmuusalueella olevaksi asiaksi.